Oikein hyvää päivää katsoja. Tässä on salkku, jonka sisällä on 500 euroa. Roposella on puoli tuntia aikaa piilottaa se, ja jos me ei löydetä tätä, hän saa pitää rahat. Ei muuta kuin Roponen, ota koppi. Roponen, ootko valmis? Oon mä valmiin, ootko valmis? Joo, mä näen mihin sä katot. Mihin mä kato? Onks hieno HAA-galleria? Mä katon just toiseen suuntaan kyllä. Ei vitsi, se on varmaan kuvaajan taskussa. No joo, sulla on 30 minuuttia aikaa ja aika alkaa. Näin se on. Suljettiin dramaattisesti puhelin. Toi oli dramaattista. Joo. Voidaan me ottaa yksi IG-kuva tässä eka. Totta kai. Jaha, siellä lähdetään liikkeelle. Onko Suomenlinna tuttu? Ootko käynyt? Mä oon kerran käynyt, mutta mä en muista siitä reissusta mitään. Ja voiko itse asiassa kuvaaja ottaa sen, kiitos? Totta kai. Alastain tuolla vikkeli tosta noin. Aika kuluu ja ne pysyy siellä paikalteen. Kyllä me ei hitää, ei oo kiire. Joo. Ei mikään kiire siis mun puolesta. Siitä lähtee pikku tykitystä noin ja tota... Noni, nyt mennään. Katsotaan satelliittikuvasta. Tähän on paljon parempi. Reitti, mikä me tänään tehdään, sehän on pitkä ja kivinen. Minnekö me lähdetään? Lähdetään kohti itää. Itse asiassa mennään tosta ennemmin lisää, koska me saadaan enemmän tonne semmoista ristirastikuvioon. Jaha, nyt se poikkas vähän tieltä pois. Mä veikkaan, että tää on harhautus. Siis herranjestas, onko se tuolla talon sisällä vai? Jatkaa, kun tosta kiipeä syrää, se laittaa se salku tuohon. Herranjestas, se muuta menee lujaa. Olli juoksee siellä perässä. Aja juoni! Kun sä oot Kevin kerran jo piilottanut, niin mitä Roposen pääs liikkuu nyt? Paniikki. Missä sä oot niinku... Missä sä luulet, että sä oot? Mä oon tossa, kato. 16. Mä oon tossa. Ei vitsi, mä pitää vetää U-käydöstä. Mä oon tonne sillä, siellä on jäätelökin joskin. Nyt edetään lujaa. Siellä on selkeästi nyt joku paikka mielessä. Tai sit ei. Kirjoitetaan toi ylös, toi oli hyvä pointti. Joo, toi oli. Eli tää on niinku vaan hämäystä. Joo, tää on vaan hämäystä, en mä tähän oo piilottaa mitään. Muka mä soisin laittaa tänne. Mikä olisi semmonen niinku niin sanottu ideaali paikka, mihin sä haluisit tän? Onko sulla jo niinku mielessä, että... Kyllä mä haluisin jonnekin laittaa, tiiätsä, tästä kävelymatkaa aikaa jonnekin hyvää muurin reikää. Ja tsiikailen paikkoja, et sit voi käytännössä ehtii palata vielä takas. Mä en tiedä paljon meillä on aikaa tällä hetkellä vielä tässä. Aikaa on mennyt noin 10 minuuttia. Oho, nyt lähetti jonnekin talon taakse. Oho, nyt ollaan muuten menossa sisälle. Kyllä toi vähän näyttäisi tuolta sisällä. Mm. Kyllä tää pitää kirjaa ylös. Musta talo. Kyllä musta tuntuu, että se on itse asiassa ollut tossa pihalla. Se on toi varjohämää. Aivan. Mä yritän niinkin mielessäni päästä aina stepin eteenpäin, mitä ne on siellä tällä hetkellä, kun ne seuraa, mitä mä teen. Oispa täydellinen risukasa. Jos mä nyt jää hetkeksi tässä chillaa, ne ajattelee samoin. Oispa täydellinen risukasa. Kato, nyt se on jäänyt vaan paikoille. Ihme tommosen. Meidän kyllä on pakko katsoa kans toi. Nopeesti se vetää. Siinä on aika hyvä arpapeli meidän etsijöille. Tässä on aika monta tämmöstä laatikkoa, mitä avata. Tää on varmaan hämy. Tää on varmaan hämy. Voi hyvin mahdollisesti, että tää on hämy. Joo. Kirjoita. Ehkä hämy. Tää on pelkkiä kysymyksiä tässä mun listassa, ei mitään havaintoja. Jättää sen kato ihan tonne perimmäiseen. En mä kyllä viitti. Tää on liian helppo. Sillä on vielä tosi paljon aikaa. On mennyt vasta 10. Tota ne ei tuu löytää. Ja nyt jätskille vai? Nyt jätskille. Oi, mä jään auton alle. Kato, tossa on silta. Näyttäisikö vähän, että okay, kyllä se menee sen sillan päälle. Niin, että se kiipeää siellä sillan alla. Ja sit selkeästi piilottaa sen sinne plänttää jonnekin. Jep. Kato, oikaisee veden kautta. Oho, noniin. Oikaisee. Hyppäs veteen. Hyppäs veteen. Kovaa. Vanha agentti. Ai siellä on jäätelökioski. Millä maulla lähdetään tähän päivään? Otetaanko mango? Mango. Nyt mennään taas selkeästi jossain tuolla niinku vähän puitteen alla. Tää päällä. Vaan se on vaikka helikopterin kyydistäleen. Mistä me voidaan tietää. Nyt ollaan tehty isoa karttaa. Nyt ollaan isoa karttaa tehty. Mikä sä otit? Rommirusina. Ei oo varmaan rommirusina. Ei oo, no otas suu. Joo, mansikka. Tai no ota suklaa. Joo, ota kuppia vaan. Tai ota vohveli. Yritän laittaa vaan lompakkoa taskuun. Se on kyllä epäilyttävän näköinen kaveri. Kiitos. Ai, kiitos. Putoako mun jäätelö? No melkein. Ota kun nyt lähti toi... Ei vitsi, pystytkö sä jotenkin syöttää mua? Ihan vähän. Mua on kädet täynnä. Okei, okay, noni. No jos sä pidät sitä hetkeä siinä, niin... Oo. Oh. No kato, sieltä ne tulee, ne goldtickerit tulee voittorahojen perässä. Ai saakeli. Haluatko jäätelö? No otetaan pikku jäätelö tähän. Se on kyllä epäilyttävää, kun se yhtä kiva menee jonkun talon sisään. Kato nyt. Oh. Okei, okay, kyllä se nyt on. Tää talo pitää nyt muistaa. Muista talo. Mene sinne sisään. Ja tämän jälkeen Roposesta ei kuulunut enää yhtään mitään. Se on Sale löytänyt tosta jonkun, tuolta puun alta jonkun tunneli. Anna jäätelö tänne päin. Otetaan sinne. No täällähän meillä on niin kotosa. Paljonko meillä on aikaa vielä? Onko mitä haju? 7 minuuttia noin osimoilleen. Ui jumaa! Satelliittikaan pysy perässä.
Mitä tapahtuu? Bro, hei, rupes heittää Ender Pearlia. Oi, kato mikä hyppy! Mitä? Äijä fuskaa, äijä teleporttaa. Mitä taivaan. Täällä tapahtuu? Kato nyt. Tää on kuin äijän entinen selli. Tää on just se. Siis, eiks tossa on vielä joku muuri? Onko sulla tota Ropone katsojille jotain vinkkejä, jos joskus on salkkua piilottamassa? Niin? Pitää piilottaa semmoiseen paikkaan, mistä itse etsis. Mä tein nimenomaan tuon ansa, mulla ei ollut suunniteltu, kun mä menen siihen, mutta mä vaan tajusin sen, että hetkinen tohon ylös. Mä vähän veikkaan, että tässä kohtaa salkku on pudotettu ja aletaan piirtää sitä viivaa. Tästä vaan läpi. Pitäisikö meidän miettiä, mitä me kysytään sitten? Nyt on minuutti vielä. Meillä on 3 kysymystä, johon sen pitää vastata 2 totuudella ja 1 saa valehdella. Hyvät ystävät, aika on päättynyt. Tää on helppo. Ei muuta kuin käydä ottaa varas kiinni ja kuulustella. Näin tehdään. Mielenkiintoista nähdä, että mitä ne aikoo kysyä multa. Kysymys, täällä käy Ropone. Look how the turntables. Viimeksi seisoit tässä. Nyt sä oot siinä. Oot 500 euroa rikkaampi. Okei. Itse varma. Niin kuin sä tiedät, meillä on sulle 3 kysymystä. 2 sun pitää tulla totta, 1 saa valehdella. Onko salkku rakennuksen sisällä? Ei ole. Valehdelet! Näkyykö salkkua? Kyllä. Onko salkku yli 1 metrin korkeudessa maan pinnasta? On. Ei siinä, nautit tästä tyrmästä. Me lähdetään. Okei, moi. Ei ne mihin suuntaan me mennään. Noniin, 2 aikaa ja aika alkaa nyt. Mitäs teet? Meillä ei ole aikaa hukata tuollaiseen tanssimiseen. Ei mitään, jes, kovaa. No niin, kartta. Tossa. Kävin tänne näin, voi herran jes. Jos joku sen löytää, niin se joku kävi. Me ollaan nyt tossa. Tosta noin, ne on lähtenyt ja tossa kun on toi pallukka. Mä väittäisin, että siinä vaiheessa on mennyt 10 minuuttia. Sitten on mennyt 10 minuuttia tässä välissä. Ja sitten tässä on pyörin niinku 10 minuuttia. Lähdetään nyt tästä liikkeelle. Voiko se olla jossain täällä? Täällä on portaat. Nyt täällä loma. Ei oo täällä! Ei oo mitään chancea, että se on laittanut sen tonne. Mitäs kartta näyttää? Eikö se hilannut tästä niinku ees taas? Hei, meidän pitää käydä läpi muuten, että ne sen vastaukset, että mihin me uskotaan, että se valehteli. Siis mä oon ihan täysin 100% varma siitä, että se valehteli sun kysymykseen. Et se näkyy. Niin. Me kysyttiin, onko se sisällä? Vastas ei. Onko näkyvissä? Kyllä. Ja yli metrin korkeudessa? Kyllä. Niin Kevin väittää, että onko näkyvissä oli valhe. Kyllä. Eli se ei ole näkyvissä, eikä se ole talossa tai rakennuksessa. Se on yli metrin. Ja se on yli metrin. Eli teidän mielestä se ei ole näkyvissä? Mä oon hyvä lukea ihmisen kasvoista. Kaiken. Mä tiedän. Sä voit sanoa mulle, mikä sun koko nimi on? Veikko. Sä valehtelet. Muistakaa katsoa puut. Mites Veikka, onko sulla joku taktiikka tähän, kun sä lähet tonne kohta noin? Niin ei, mä kysyn kysymystä. Hei Veikka, olisiko sulla joku taktiikka tähän, kun sä lähet tonne noin, tonne? Mitä sä olet sit kysymys? Mitäs Veikka, onko sulla joku taktiikka tähän, kun sä lähet tonne kohta noin? Siis kyllä Ronilla palaa aivan käämit, jos me ei löydetä sitä. Hyvä vastaus, kiitos. Oot sä Veikka kartturi? Mä oon kartturi, vasemmalle. Vasemmalle, check. Onpa kiva ambientti. Oh. Onkohan tässä vedetty? Onko vedetty pientä? Tää ei oo satelliitti. Tästä me ei nähdä nyt silleen, tiiäks, niin kuin, että missä me ollaan. Oh my god, mä en halua tuntea tota ihmistä. Mä käyn varulliksi kattoo täällä. Joo, mä katson tästä täältä. Missä me ollaan nyt? Eikö me olla tossa? Ei saasta. Hei. Hei, totta. Jätkät, me ollaan katsottu. Tosta kun heittäis yli. Mitä? Me ollaan ihan väärässä paikassa. Väärässä paikassa? Joo, se on tuolta. Mä oon katsottu kalleja. Onni. Kattokaa kuinka hyvä piilo ois ollut tossa. Ei oo totta, kukaan katso tää. Mikä tää on? Wow. Tyhjä roskis. Oh. Jätkät, mitä te teette? Katsottiin tonne puun sisälle, kun siinä oli semmonen aukko. Mihin suuntaan meidän pitää mennä? Tää näyttää nyt, että tää menis tätä tietä pitkin. Kyllä hämärää se outo. Mä kurkkaan nopee tosta. Eihän se nyt ole voinut tuonne ylös laittaa. Ei. Ei varmaan. Mitä että?
Mennäänkö nyt ihan rettiä pitkin? Mä sanoisin, että kyllä me mennään nyt tästä. Okei, tossa voi olla, tässä on näitä puita, niin tossa on tommonen pikku. Mitä sä oot tuota mieltä tästä ja ryhmän dynamiikasta? Että täällä nyt vähän tuntuu porukka säntäilee minne sattuu, niin tota... Pitää myös muistaa se, että täällä on ihmisiä, jotka on voinut nähdä se. Niin, jos on joku jätskikiska tai jotain tämmöstä, niin... Joo, mut etsitään nyt tää ensin. Ryhmän dynamiikka, no, mitäs tää nyt sanois, aika hajalla. Ei oo niinku oikein yhtenäistä sellaista suunnitelmaa, että vähän niinku säntäillään nyt minne sattuu. Se kyllä säntäilee ihan minne sattuu. Eiks niin, Roni? Just näin. Mitähän sä sanoit? Täällä on kyllä ihan sairaan hulluja piiloja. Eihän tässä ole mitään chanssiä. Missä me nyt on? No, ollaan tossa. Mut Kevin, mennään me tonne päin, kun Roni on tuolla metikössä. Niin ei meidän järkeä mennä sinne. Joo. Hyvä idea. Jätkät, hei, tulkaa tänne pusikkoa! Niin tää oli niinku hauskaa lapsena. Ei siitä kohdalla. Mut toi on tästäkin. Niin, come on, jätkät! Mitä? Ei, veikko, kuukele tossa. Jos muistellaan, niin Roponen meti tän kohan todella nopeasti. Se pyöri hetken siinä alus ja lähti sitten niinku painaa. Kyllä. Täysiin. Mut näkeekö siitä kartasta yhtään, että onko se ollut tien oikealla puolella, onko se hypännyt vasemmalle puolelle? Kyllä se on tossa eniten ollut oikealla puolella. Joo. Sitten se on tosta, kun toi tie lähtee, niin se on siinä mennyt sit oikealle. Pitää vaihtaa karttaa tähän tarkaan. Joo. Muistakaa hei, että se on yli metrin korkeudella. Mä tarvitsin Kevinillä ne kartat. Kevin! No? Tarvitaan kartta. Sä oot kartturi ja sä oot sillä, et ei mulla kartta. No mut mulla on oma kartankantaja, hei. No niin, seuraava. Se on kyllä tää. Mut hei tota, onks meiltä puuttuu nyt vähän? Ei, kun se on toi. Se on toi, kato. Tossa on toi. Tossa on startti. Me käytiin tää alue, tossa on toi ympyrä, joka on tää. Jes, mitä tossa meni? 15 sekuntia. Se on aika nopea. Se ei oo mennyt täällä, meidän pitäis mennä tontia. Miks me ollaan täällä sit? Me ollaan nyt tossa. Otetaanko nyt pieni hengähdys? Mä vielä me lopetan hengitys. Me ollaan tiimi. Me halutaan voittaa. Nyt puhalletaan yhteen hiileen, kokeillaan, tehdään parhaamme. Kolmannella, jip ja jei. Jip ja jei. Jip ja jei. YKK. Jip ja jei! Tällä kovalla yhteishengellä eteenpäin. No niin. Me ollaan nyt tässä. Joo. Tässä se on mennyt vielä aika silleen ja tietä pitkin. Se on mennyt tosta puista läpi. Se on mennyt tosta puista läpi. Tuulee! No. Näkyykö mitään? No ei kyllä näe mitään muut kuin... kasveja nokkosi. Onko hiekkalaatikos? Ei. Näkyykö? Ei. Toi näytti osalko, ei ole. Sitten seuraavaksi on heittänyt tossa semmosen niinku ympyrä. Miten nää puskat? Tonhan vois vaan heittää. Mitä kartta sanoo? Onko se ollut täällä puolella? Kyllä se on vähän ollut. Mitä te Veikko nyt spekuloitte täällä? Mä luulen, että se on piilottanut se jonnekin. Nyt tällä hetkellä mietitään sitä, että onko se todella yli metrin korkeudessa. Puoli tuntia mennyt. Ollaan päästy eteenpäin. Seurattu karttaa. Löydetty vähän nyt niin Tomin rooleja. Pidetään täyllä. Mä muistelisin, että se meni tän aika suoraan. Että se ei niinku poikannut tonne talon taakse tai mitä. Jööttiin, olisi ollut kiusallista. Onko siellä alla? Kurkatkaa joku. Ei oo. Ei, nyt se on tehnyt tuo. Nyt on. Nyt on spottia taas. Hei. Salatti. Katsotte, että saaks nää kaikki tänne. Ei, jäsen, tässä menee ikä ja terveys. No niin, ei muuta kuin lapioimaa. Hei, muistelkaas nyt, kun katsottiin silloin tätä aluetta, niin olisiko se ollut tässä jo kohta jossain pidemmän aikaa? Se jos olisikaan. Muistuuko mieleen? Ei olla. Muista. Onko se just ollut tässä? Se on just ollut tässä. Mä en ole ihan varma, onks tää se? Toi on just tätä. Tää on just. Voi herra. Jos se on oikeesti, tiedätkö, nyt tossa. Mä kiipeen tonne ja katon, että olisiko se heittänyt sitä. Anna mennä, Roni. Juu, on täällä kyllä piiloin. En kyllä tiedä. Se on voinut joko piilottaa se johonkin näistä tai heittää tonne noin jonnekin päälle. Näkisikö jostain kauempaa, että onko se tuolla päällä? Se olisi kyllä ihan hyvä, koska meistä tuskin kukaan lähtisi katsoa tonne päälle minnekään. Se on paha, kun toi muuri on tommonen, että eihän Roponen pysty sinne hypätä tai kiivetä, mutta kyllä se voi heittää sen sinne. Joudutaan me nyt niinku yliviivaa se, että se ei ole siellä. Ei sinne pääse mitenkään. Kato, ei, miten niin ei päästä sinne? Jaha, miten ihmeessä toi pääsi tonne ylös? Onko se siellä? Pitää mulla kamera tähän. Älä jaksaa. Ei se siellä oo. Meillä menee turhaa aikaa tähän nyt. Tuu sieltä alas. Ei oo. Kyllä me tiedetään molemmat, ettei se oo siellä. Ei oo siellä. Se niin pelleilee. Näkee niin ilmeestä, että ei oo siellä. Oletteko valmiita? Mä nostan tästä jotain. Me loppuu aikaa. Noniin, mä arvasin. Jätetään se tonne ylös. Mitä? Mitä? Ei oo totta. Ei oo todellista. Ei oo. Oi, nyt repes housut.
There we go, boys. We did it, hyvä, boys! Kevin! We did it! Woo! Ei herra jestas. We Kevin. Did it. Oikeasti. We did it. Kevin. Jop. Yleensä mä oon keskellä, mut mene sä keskellä. Miks? Täällä on sit alkuun. Hei, me voitettiin yhdessä tiiminä. Kolmosella taas. Oliks jippikaijee? Joo. Joo. 3-2. Jippikaijee! Ja taas selvis 500 € rikkaampana. Mitäs me nyt pränkätään Robos? Katsotaan tää vielä tää laituri tästä. Kevin käy hakemaan se salku, niin laitetaan se tohon puuhun, missä oli iso reikä. Ja nyt me tehdään Roposelle semmonen pikku källi, että salkku löytyisi tosta puusta. Katsotaan se reaktio. Siellä kato, ihan tyytyväisenä vähän jotain Hill Clip Racingia pelaa. Alkaa olla semmonen lämpönen fiilis, kun tietää, että on voiton puolella. Älä tiputa sanon, että no, mä sanoin, että se on kunnon syvä aukko. Ei, ei. Nyt se on jossain 3 metriä maan alla. Mä en ainakaan aksetti. Ei meillä ole tässä enää niin paljon aikaa, jos sun, se ei jonnekin sinne ihan loppuun jättänyt. Niin. Yes, yes, yes! Come on! Kevin! Mitä? Ei oo ei. Arvasi! Arvasi, tää oli joku pränkki. Ja sieltä! No sieltä! Vai puuhun olit laittanut? Puuhun. Siis löysittekö te niinku heti sen vai menittekö te uudestaan sitä reittiä? Me tultiin tähän alkuun, kun me ei oltu löydetty. Mut löysittekö te oikeesti se äsken? Joo. Puusta. Puusta? Ei ollut puussa. No missä sitten? Häh? Tää se pränkkää meitä. Oliko puu? Oliko tää nyt se valhe? Oliko se Olli oikeesti mukaan tuo puussa? Tämä on hämmentävä tilanne. Oliko se oikeesti tuo puussa? Ei me sitä ei me jätetty sitä sinne. Okei, no jos ollaan rehellisiä, niin se oli siellä ylhäällä. Ei siinä, kukahan sitten ensi kerralla piilottaa? Minä, Daniel, Veikko. Annetaan katsojien päät. Kommentoikaa alle, että kenen piilotuksen olette nähdä seuraavaksi. Lähdetäänkö kotiin? Lähdetään kotiin. Lähdetäänkö? Tuttu paikka. Ei kun hetkinen. Kiikatko? Joo. Mä piilotankin se tohon ylös. Pikku viskasola. Mä olisin paljon pohtinut sitä. Oi! Ei sinne hienosti! Hämäys! Ja se on tuolla. Come on.